No niin, se on päivä taas kohta pulukassa. Tervehditään tuosta potilasta, kun hän lähtee ja laitetaan ovi kiinni ja laitetaan vähän rauhallista musiikkia soimaan. Ja siirtää vähän nätisti tuolia, että kirjataanpas nyt nämä potilaan vaivat tänne ja tuosta ensin näyttö päälle. Tulosyy, 2 viikkoa sitten kaatunut sormi samaan aikaan korvassa. Potilas voinut kuitenkin puhua normaalin tapaan oikealla korvalla. Aiemmin määrämäni konservatiivinen hoito ei ole auttanut, komia leukaparta. Ja potilas lopetetaan kortisonin annoksella muutaman päivän päästä. Resepti, sitten miinäs mulla on paperia siellä. Kirjataan nyt tämä resepti. Kynää prakaa. Kokeillaan tuota. Onko mustetta? Ei oo mustetta. Oi. No niin, nyt on mustettakin. Ja pyydän teitä ystävällisesti syömään tämän reseptin. Laitetaan 5 grammaa mentanyyliä ja laastari poloveen. Hetkinen. Mitäs mä nyt? Eihän näitä reseptejä nyt enää tänne paperisena, voi. No laitetaan sitten täältäkin tämä menemään ja no niin, nyt se on päivä puolessa. Ja kello on 10.35.